Niin, tänään on keskiviikko, helmikuun 12. päivä 1997. Haastateltavana on Jukka Haavisto, tämän Jats Pop-arkiston johtaja. No niin, Jukka, kerropa aluksi itsestäsi, milloin ja missä olet syntynyt ja millainen perhetausta sulla on? Syntynyt 5.6.30 Alajärvellä, suojeluskuntatalo Vintillä, talon, jonka oli piirtänyt naapurimme, kesänaapurimme Alvar Aalto. Näin kertoo tarina. Ja puolen vuoden kuluttua siitä mä sitten vanhempieni mukana siirryin Kauhavalle, jossa vietin sitten lapsuuden ja nuoruuden, eli tuonne parikymppiseksi. Isä oli suojeluskunta upseeri ja äiti oli kotirouva. Meillä oli 5 lasta ja siinä oli tarpeeksi äidillä tekemistä. Ja isä oli pikkusen taiteilija, maalaili vähän ja kova kirjoittamaan ja pitämään iltamia suojeluskunnan puitteissa. Ja äiti oli aika musikaalinen, taikka hyvinkin musikaalinen, hänen veljensä ja isoisänsä ja ketkä kaikki nyt siellä siinä suvussa oli pelimalleja, ja mä en niitä koskaan tavannut äidyskulla. Ja tämä musiikkihommakin esimerkiksi alkoi sillä tavalla, että mä sain 39 oikein kunnon Hohner huuliharpun, niin kuin silloin sanottiin, kun ei oltu käyty vielä vähän yhtään koulua, niin Hohner huuliharppu, jossa oli molli ja duuri, ja äiti osasi soittaa huuliharppua ja se opetti alkeet. Ja samanlaisen pelin sai sitten yksi poikakaveri, jonka kanssa me sitten ruvettiin soittelemaan yhdessä, ja mun yksi sukulainen oli Vaasa-lehdessä toimittajana, niin hän värväsi meidät sinne sitten pitämään sinne toimitukseen ja Latomon väelle tällaista ihme lapsikonserttia. Me oltiin silloin, mä olin 9 vanha ja taikka täyttämässä 10 ja tämä toinen oli 11 vai mitä se oli. Ja samalla sitten meitä haastateltiin Vaasan radioon, että se alkoi sitten jo tuossa iässä tämä tämmöinen itsensä munaaminen. Niin siinä se nyt oli se alku. Isä kaatui talvisodassa, joten sen enempää sitten niin kuin hänen osuudestaan tähän elämään ei voikaan sanoa. Joo. No niin, tämä huuliharppu oli sun ensimmäinen instrumentti, mutta sitten tietysti varmaan into kasvo, kun osasi sitä soittaa, niin halusi vähän muutakin kokeilla, että mitä sitten seuraavana. Joo, mä en muista oikein tarkkaan, että kenenkään ansiosta mä innostuin hanuriin. Sen mä muistan, että kun oltiin Ilmajoella kesää, niin siellä tuli sitten hangattua molemmissa mummuloissa oli urkuharmoni, että se semmoinen korvakuulolta tapailu alkoi niillä soittimilla. Ja sitten mä rupesin kinumaan äidiltä hanuria ja raakoja keinoja käyttäen, niin sain köyhän immeisen niin kun hankkimaan sitten. Tosin soitin ei ollut hääppönä, se oli hyvin, hyvin alkeellinen, mutta oli viisirivinen kuitenkin. Ja sen mä sain olisikohan se nyt ollut sitten 41 syksyllä tai 42 keväällä, sitä mä en ihan tarkkaan muista. Mutta sen mä muistan, että ensimmäisellä keikalla mä olin syksyllä 42, ne oli sotahäät. Et siellä me tämän samaisen kaverin kanssa, jonka kanssa se huuliharpputouhu alkoi, niin hän sai sitten myöskin hanurin. Me mentiin siinä asiassa niin kuin identtiset kaksoset eteenpäin. Ja siitä, niin, se saattaa olla, että se innostus lähti semmoisen teurastaja Salon haitarin soitosta, kun Arkos otti vähän viinaa, niin se sitten haki hanurin Vintiltä. Ja sillä oli ihan tosiaan Suomi tai HK sinisen kokoiset sormet ja
kauheasti ihmetty, että kuinka se saa niin kuin mahtumaan sinne viisivisen näppäimistölle. Mutta oli siinä kuitenkin sen verran tuokkua, että mä siitä sitten jotakin sain, kai jotain oppiakin. Mutta sitten hänen poikansa, kun sota loppui, niin hänen poikansa oli sitten rintamalla jo päässyt oikein kunnon oppiin sen hanurin kanssa. Ja häneltä mä sain sitä aika paljon viitteitä. Opettiko hän sua oikein? Ei varsinaisesti, mutta kun mä kuuntelin hänen soittaa. Sitten yksi mielenkiintoinen asia on, kun näitä hanureita nyt oli sitten siinä vähän aikaa soitettu, niin mä luulisin, että se oli sitten jatkosodan ihan alkuvaiheessa. Niin me tuota saatiin keikka tuonne Lotta-kahvilaan. Siis sunnuntaina päivällä ja kahteen Pekkaan siellä soitettiin ja siihen aikaan Lotta-kahvila oli hyvin yleinen niin kahvilamuoto, jopa monella paikkakunnalla ainoa. Ja sinne tuli sitten jostain syrjäkylältä kaveri meitä kuuntelemaan ja muistan, kun se kysyi, että kauanko te olette soittanut, niin mä sitten muistelisin, että mä vastasin, että no vähän yli puoli vuotta, niin tämä isäntä totesi, että jaa, eikä tuon paremmin mene. Että oli vähän niin kuin negatiivista palautetta. Vähän negatiivista palautetta, joo. No onko sen jälkeen tullut negatiivista palautetta vai onko enemmän positiivista? No, ei, kyllä se nyt tietysti eihän ihmiset niin kauhean rehellisiä, että kyllä se etupäässä positiivista on, joo, on ollut. No miten sä sitten, se oli tietysti siihen aikaan enemmän vielä tuommoista tavallista tanssimusiikkia, mutta... Joo, täysin marsseja. Joo. Marsseja soitettiin, silloinhan kaikki iltamat alkoi marssilla. Aha, joo. Että muistoja Pohjolasta ja viin on aina viin ja tämmöisiä täytyy osata. Ja sitten tietysti tavanomainen tanssimusiikki. Miten sitten jatsiin innostuit? No, sitten 45 perustettiin kouluun orkesteri, jonka nimi oli Carmen. Ja siinä oli kaksi mandoliinia, kaksi viulua, kaksi hanuria, piano ja basso. Ja se oli varsin apokryfinen homma, koska esimerkiksi minäkin soitin viulua, kun niitä hanuristoja oli jo ja paljon pidemmälle ehtineitä hanuristoja kuin minä, niin mun piti ottaa sitten joku muu soitin. No tätä ei onneksi kestänyt kauan tätä vingutusta, vaan jo seuraavana vuonna eli 1946, niin toinen niistä hanuristeista hankki tenorisaksofonin ja sitten kiinnitettiin bändiin kaksi muuta fonistia ja minä sain lainaksi B-kornetin ja aloin opiskella sitä ja sitten ei siinä kovin kauan mennyt, kun tilattiin Toivo Kärjeltä sovituksia ja niitä on täällä arkistossa nyt pahveja. Että 46 syksyllä niin se oli jo sitten niin kuin aika hyvässä mallissa semmoinen B-kokoonpano. Ja ehkä sitä siivitti, sen nopeata kehitystä siivitti se, että Lentostakoululla oli Kanta-aliupseerien bändi, jossa oli sama kokoonpano. Aha. Kolme fonia ja trumpetti ja komppi. Joo. Ja samoja biisejä, karavaaneja ja tämmöisiä sitä soitettiin. Ja siinä on tietysti kova kisa pienellä paikkakunnalla, että kumpi on parempi bändi. Joo, että siitä se sitten se jatsi-innostus alkoi. Ja meillä oli siitä isosta bändistä, joka tietysti soitti kaikkea muutakin, totta kai, eikä voinut soittaa, eihän yleisökään hyväksynyt pelkkää jatsin soittoa, niin siitä oli sitten erotettu semmoinen hottikvartetti, joka sitten soitti pelkästään jatsia. Ja
Sitten jossakin vaiheessa alkoi tämmöiset kotijamit, ja ehkä yksi mielenkiintoinen piirre on se, että sen pianistina oli tämän ministeri Arja Alhon isä. Aha. Tämä Kai Alho oli, valmistui kanttoriksi ja siirtyi sitten Hartolaan, tai minähän meni siellä, mutta oli pitkään Kauhavalla ja oli aika moderni pianisti ja hanuristikin. Et siinä oli sitten jo vähän enemmän tämmöistä, soitettiin Goodmanin ja semmoista swingiä, mitä siihen aikaan nyt sitten oli. Sitten kun tämä iso bändi alkoi tulla liian hankalaksi ja kalliiksi kuljettaa ympäri Etelä-Pohjanmaata, niin sitten me perustettiin vähän pienempiä kokoonpanoja ja yhteen sellaiseen sitten 49 tuli Unski Haapa-Aho Seinäjoelta. Aha. Siinä on 35 kilometriä väliä, mutta se ei mitään haitannut, että se oli sitten tämmöinen seinäjokelaiskauhavalainen bändi sitten, ja sillä nyt jälkeenkin päin ajatellen, niin tehtiin jo sitten kaiken näköistä. Okei, tosi keikkaa. Niin, joo. Kyllähän keikat oli tosiaan kyllä. Yksi anekdootti on, kun tällä bändillä mentiin Veteliin urheilijoiden 25-vuotis juhlakilpailujen yhteydessä pidettyihin kaksiin tansseihin soittamaan. Se oli jo sitten 150 kilometriä ainakin, tai mitä siinä oli matkaa. Niin meitä pidettiin sitten kupiispaa pappilassa siellä ja vietiin urheilukentän laidalle semmoiseen häkkyrään, joka teki aition virkaa. Ja siinä sitten yritettiin innostua, kun joku Paavo Kotila juoksi yksin 25 kilometrin ratajuoksun piirin ennätyksen. Ja niitä kuuluteltiin suurella innolla siellä kovainisesti, niin meidän basisti, tämä Keijo Salo, niin se nousi yhtäkkiä pystyyn. Se oli pikkusen aamukaljassa, niin se huusi, että orkesterin esiintymispalkkio, uusi loistava piirin ennätys, ja meidän keikat jäi sitten sille suunnalle tähän. Joo, no sitten tähän 40-luvun loppupuolelle liittyi sitten tuo bebop kärpäsen purema, ja se oli sitten yhteen aikaan niin rankka, että kun mä olin armeijassa ja menin tansseihin Lahden Kärpäsen työväentalolle, jossa soitti, oliko se nyt Kaalikosken bändi vai Risto Klemetin orkesteri. Ja kun ne meni tauolle, niin mä hyppäsin lavalle ja yritin soittaa yksikseni tämmöistä bebop-musiikkia siellä tansseissa, siis aivan päälle. Ja millä instrumentilla? Hanurilla. Se oli ihan pähkänä, monttu auki vaan, katsottiin. Armeijassa ollessa niin sain soittaa Pentti Aholan kanssa, joka on Kymenlaakson tunnetuin, siihen aikaan tunnetuin jazzmuusikko. Ja siellä se bändi oli ihan puhtaasti niin kuin jazzbändi, niin kuin monet muutkin on kertonut, että siellä armeijassa tuli soitettu aika paljonkin jatsia. No kohta tämän jälkeen sitten tulikin lähtö Kauhavalta, että se, sanotaan nyt, että se lapsuus päättyi niin kuin tämmöiseen. Niin, siihen niin kuin armeijaan. Armeijaan, niin. Joo. Ja sitten ilmeisesti menit opiskelemaan. Ja... No joo, mä yritin opiskella sinne farmasiaa, mutta se ei, siitä ei oikein tullut mitään. Sitten mä ajattelin, että kyllä mä taidan ruveta muusikoksi. Mä olin Helsingissä Martti Nummen bändissä esimerkiksi Olympiakesän. Ja sitten joltakin Nummen keikalta Lasse Pihlajamaa tuli värväämään mut pelimanneihin, ja niiden kanssa mä olin sitten yhden vuoden, ja sitten yhden vuoden kiertueella Vili Westerisen ja
Henry Tiilin kanssa. Ja sitten mä menin Jyväskylään opiskelemaan opettajaksi, josta mä sitten valmistuinkin 56. Ja sen koko ajan mä sitten soitin sikäläisten ensin ravintolassa Pauli Vaitojan ja kahden jyväskyläläisen vähän vanhemman muusikon kanssa. Ja sitten Leku Lehtisen LL Quintetissä, joka oli ihan hyvä bändi. Siitä on näyttö tällä ja arkiston yllä levyllä. Joo, mä muistankin, että sen, se on tämä Makutajatsija. Ja sitten Olli Hämet tuli sinne Jyväskylään keikalle ja mä olin niitä kuuntelemassa. Ja Olli houkutteli mut lähtemään Muusikkojen liittoon seuraajakseen järjestösihteeriksi. Ja kun mä sitä estelin, mä olin just saanut mahdollisuuden jatkaa opettajana siellä Jyväskylässä, niin estelin vähän, niin sitten sanoin, että no mä hommaan sut yhteen maan parhaista bändeistä. Ja niin mä sitten tein ensimmäisen keikan Jorma Veneskosken kanssa sieltä Jyväskylästä käsin silloin 56 kesällä ja muutettiin sitten Helsinkiin. Helsinkiin ja mä soitin Jorkin kanssa sitten 5 vuotta. Ahaa, niinkin pitkään. Joo. Siinä se oli hyvä ja rankka huumoriltaan aivan älytön bändi. Siinä oli Antti Pirtiheimo ja Sami Ahokas ja Ekku Forsman rummuissa ja Jorkki Veneskoski tietysti bassossa ja mä soitin vibraa. Ja niin sä olit siinä vaiheessa jo siirtynyt vibraan? Joo, vibra tuli jo siihen Nummen bändiin. Mä sain niiden vibrafonisti sairastui ja mä sain sen vibran lainaksi ja sitten aikana hankin oman. Ja innostuit siihen? Innostuin sitten siihen, joo. Se oli sitten niin kuin, että silloin, tässä on itse asiassa yksi aikakaus päättyykin siihen, sit kun mä olin hankkiutunut mainostoimistoon, joka rupesi sitten kiinnostamaan aika tavalla ja siinä tuli sitten vähän tämmöistä karrieripuuhaa, että tuli niin kuin niitä ylennyksiä ja eteenpäin menoa, niin tuli sitten semmoinen ajatus, että nyt täytyy katsoa, että kumpi se on. Ja mainonta voitti sitten ja mä olin pitkään. Siis vuodesta 62 vuoteen 78, että mä en soittanut missään bändissä. Soititko yleensä? Kyllä vähän soiteltiin. Meillä oli jotakin semmoisia jami-yhteyksiä, joita vähän oikein organisoitiinkin. Se oli muistaakseni yli 35 ja lopettaneet, siis semmoinen jami-seura. Että kyllä se niin kuin vähän pysyy siinä tallella, mutta vibran mä myin pois ja hanurin mä vaihdoin semmoiseen ihan pieneen ja trumpetin olin myynyt jo ajat sitten pois. Että kyllä siinä niin kuin vakava lopettamisen meininki oli, mutta ei se sitten kuitenkaan ihan loppunut. Että laiturin nokassa tietysti haitarilla näitä metsähukkia ja semmoista. Tai veri veti. Veri veti, joo. Joo. Ja sitten aloitit se uudestaan sitten niin kuin vakavammin 78. Joo, ja siihen väliin mahtui sitten kyllä muuta jatsiin liittyvää. Eki Melakoski pyysi silloin, kun hän oli perustanut sen sävelradionsa, niin että jos mä tulisin tekemään sinne tämmöisiä freelance-sarina, tämmöisiä ohjelmia. Ja siitä alkoikin sitten melkoinen TV- ja radiokausi. Että mulla oli monta vuotta, oli 2 ohjelmaa viikossa, toinen radiossa ja toinen TV:ssä. Ja ensimmäinen radiojuttu oli nimeltään Hyvää huomenta torstai. Se tuli joka torstai aamulla. Ja siihen mä en tunkenut jatsia oikeastaan ollenkaan, vaan siinä oli aina muita teemoja. Mutta sitten Olli Häme meni tuonne Tessiin
TES-TV:hen ja sitten kerran sit kysyi, että voisitko sä tehdä semmoisen jutun, kun on säännöllisesti alkavat uutiset, joita edeltää pitkä ulkomainen pitkä elokuva, eli UPE. Ja kun ne on sieltä häntä päästään eri mittaisia, niin se väli täytyisi täyttää jollakin suoralla ohjelmalla, koska ei tiedetä, minkä mittaisia ne on. Niin, että siihen ei voi tehdä mitään valmista pätkää. Niin kehiteltiin sitten semmoinen jam-sessio, jonne mä aina kokosin, en koskaan valmista bändiä, vaan erilaisia eri muusikoita, jotka mä ajattelin, että jotka vois niin kuin, jotka ei voi soittaa arreja, sovituksia, vaan että niiden täytyy jammata. Joo. Ja se olikin itse asiassa aika hauskaa hommaa, ja siellä käytiin sitten läpi tavallaan, se oli niin kuin ennakoi näitä nykyisiä hommia. Siellä käytiin niin kuin tämmöisiä historiallisesti näitä tyylejä läpi, ja muistan elävästi viimeisen lähetyksen. Siellä oli Eetu Vesala ja kaksi basistia, oli Hauta-Aho ja tuo Sarmanto ja sitten Eetu ja sitten oli tuo Junnu Aaltonen tai tuo Koivistoinen, jompikumpi. Ja se oli tarkoitus tehdä sitten niin kuin avant-garde, ja kyllä se sitä olikin. Tuo Eetu kysyi, että kun tämä on nyt näin nurin päin koko homma, niin miksi tätä voisi kuvatakin niin, että se näytetään yleisölle nurin päin. Niin se tehtiin. Se käännettiin se lojaamus se nurin päin. Ja sitä jatkuu, muistaakseni niitä tuli 75 kertaa ulos. Et se oli aika pitkä rupeama, joo. Ja siellä kävi sitten kaikkia Ted Gersonia ja tämmöisiä. Mä oon koskaan jäänyt mieleen, että paljonko sitä katsottiin, mutta ainakin tietysti tämmöiset friikit seurasi sitä, ja sitä oli ihan kiva tehdä. Joo. Kuinka pitkiä pätkiä näin sitten yleensä oli? 10 minuutista puoleen tuntiin. Joo. Et se oli niin kuin, joskus ei kerinyt soittaa kuin yhden biisin. Joo. Ja sitten mä kokeilin semmoista jatsiin liittyen semmoista jatsia jatsin vihollisille. Mm. Rauno Lehtinen sovitti Jousi-kvartetille ja Kompille musiikkia, ja siinä tehtiin kaikenlaisia kokeiluja, ja tämä oli sitten joskus 60-luvun lopulla, ja sitten mä rupesin jo 60-luvun puolivälissä kirjoittaa kritiikkejä jatsista lehtiin, että mä sitten seuraava oli jokaisella Porin festivaalilla, että ei se niin kuin se jatssuhde mihinkään hävinnyt niin. Joo. Mutta sitten se uudelleen herääminen tapahtui vuonna 1972, ostettiin Happy Swing Band. Joo. Ja niin kauan ollut. Joo. Ja sen merkittävin tekohan oli silloin tämä TV-sarja, jossa oli 10 minuutin pätkää kakkosella. Siinä oli 3 biisiä aina mahtui yhteen, ja se ajettiin vaikka kuinka monta kertaa uusintaan se sarja ulos. Se toi niin kuin tavallaan tämän Gusse Rössin I'm Still Here ja tämä, niin ne oli niin kuin semmoiset, mitkä toi jatsin uudelleen niin kuin suuren yleisön tietoon. Että se nyt oli sitten taas se uudelleen tulo, niin se tapahtui tällä tavalla. Joo. Ja sulla on sitten sen Happy Swing Bandin lisäksi muitakin kokoonpanoja ollut sitten tässä. Joo. Tähän se olisi ollut 89 vai 8
pojat perusti sen Bullworkers. Joo, yhtye, meidän Janne oli siinä alun perin rumpalina ja ne harjoitteli kerran meillä jotain Puolan keikkaa varten ja mulla sattui olemaan vibra kotona, niin mä koputin ovelle ja sanoin, että saako tulla sekaan, kun tuntui olevan tuttuja biisi. Nehän soitti tämmöistä hyvin, hyvin niin kuin standardin kamaa ja siitä alkoi sitten se 3 vuoden kappeliperiodi. Et siellä soitettiin joka sunnuntai ja ne oli oikein todellisia jameja. Et se oli sitä ja sitten niihin aika taikka suoraksi jatkoksi sille mä sitten perustin tämän oman yhtyeen, joka on sitten eri muodoissa soitellut. Nyt viimeksi tätä Western Swingia sitten. Niin, no se, semmoista ei ole, semmoisia ei ole muita. Jaa. Muuta swingia soitetaan niin monella bändillä ja niin hyvin, että ei ollut mitään jakaa. Katsoa markkinarakoa siitä. No näin, tietysti. No mites kun sä oot noin paljon esiintynyt ja tietysti no Bullworkersin kanssa sä oot ainakin levyttänytkin. Ja... Joo, ja Happy Swing Band teki silloin aikanaan, teki oman levynsä. No oot sä säveltämiseen innostunut koskaan? 53 levytettiin semmoinen Pustan kehtolaulu, jonka lauloi Miriam Helin. Tämä PSO ajatteli, että siitä olisi voinut tulla Lapinäidin kehtolaulun kilpailija, vaan ei tullut. Ja sitten mainostoimistoaikana syntyi muun muassa Prima Ballerina, jonka piti edeltää Askon yhtä tuolia, jonka nimi oli Prima Ballerina. Mutta sävellys syntyi ja sitä Marjatta Leppänen sen lauloi ja sitä kuuli radiossa aika usein, mutta tuolia ei kuulunut, että se meni niin kuin läskiksi se kampanja, mutta sävelmä jäi. Ja sitten siellä on kaikkia Kuusamon Kotkaa ja Rautalankatangoa ja Riitta Koivuselle. Ja, että niitä on semmoinen ehkä nyt 15 kappaletta on levytetty. Ei niistä mitään isompaa ole mistään tullut. Ne on ollut kyllä siis niin kuin toimittajajuttuja, että niitä on soitettu aikanaan paljon radiossa, mutta itse levyjä ei ole myyty. Niin, että myyntimenestystä ei ole. No mites näitä esiintymisiä, niin ootko sä Suomen ulkopuolella esiintynyt? No, jos nyt meidän aurinkorannikko lasketaan ulkomaaksi, kun siellä on 10 000 suomalaista ja niille soitetaan, niin no se on sitten sitä, että siellähän sitä nyt sitten soitetaan aina syksyllä pari kuukautta. Niin, no joo. Mutta ei oman bändin kanssa, vaan sieltä kootaan aina. Ketä sitten sattuu olemaan paikalla. Ketä sitten sattuu olemaan, joo. Viimeksihän nyt, kun oli tämä Jatsin 70-vuotisjuhla, niin kun se loppui se kabaree perjantaina, niin lauantaina me lähdettiin Espanjaan ja oltiin 2 kuukautta. Ja sinä aikana siellä järjestettiin kaksi konserttia tämän 70-vuotisjuhlan merkeissä. Ja siellä oli muun muassa Lasse Rikberg oli soittamassa trumpetta. Joo. Oli silloin juuri siellä käymässä tai olemassa. Hänellä on paikka siellä. Joo, niin tietääkseni. No mitäs nämä kotimaiset festarit sitten, oletko niitä kiertänyt paljon? No siis kiertänyt kyllä, mutta soitettu on ainoastaan Raahe, Oulu, Kuopio, Imatra. Että ei nyt niin hirveästi niitäkään. Niin, että enemmän katsojapuolella. Enemmän kuulijapuolella. Niin, katsojapuolella, joo. No mitäs miten työllisyys sulla on ollut, niin kuin millaisissa kantimissa se on ollut? Musiikin osalta. Musiikin osalta, näin juuri. No se on silloin Veneskosken aikana, joka oli keikkabändi, niin se oli säännöllisesti 3 kertaa viikossa. Joo. Onneksi keskiviikot soitettiin kaupungissa Työväentalolla. Ja sitten viikonloput oltiin reissussa. Oli niin selvä peli, että
että perheen talousarvio tehtiin sen mukaan, että keikkoja on niin paljon. Niin, että kaikki laskettiin sitten. Ja liksat maksettiin auton etuikkunasta. Ja mä en aina edes panosta taskuun, vaan menin se kädessä kotiin ja panin suoraan pöydälle vaimolle ruokarahaksi. Nyt saadaan taas sapuskaa pöytään. Saadaan taas sapuskaa pöytä. Vähän näin se oli, joo. Koska se mainostoimiston palkka oli aluksi kamalan pieni, puhumattakaan Muusikojen liitosta, niin. Joka oli vähän samanlainen työpaikka kuin tämä arkisto. enemmän harrastuksesta. Enemmän harrastuksesta. Joo. Ja sitten... Sitten oli tietysti ei ollut juuri mitään, eikä mä oikeastaan olisi ehtinytkään eikä jaksanut, oli se 62-78, mutta sitten Happy Swing Bandillä on ollut kohtuullisesti keikkoja ja tällä omalla bändillä sitten, jos haluaisi niin kuin nähdä tai ehtisi nähdä kunnolla vaivaa, niin niitäkin olisi aivan riittävästi. Niin. Ja on niitä nyt. Joo. Semmoinen. 3-4 kertaa kuukaudessa. Joo, se on ihan riittäväkin. Ihan riittävä jo tähän. Ei pojille kyllä, mutta mulle riittää. Joo. Pojat soittaa sitten kaikki jossakin muussa ja useissakin muissa kokoonpanoissa. Joo, niin he on kans sitten niinku täyspäivä muusikkoja. Joo. No mitäs yleensä yleisön suhtautuminen tai järjestäjien suhtautuminen on niinku näihin muusikkoihin ollut? Miltä susta on itse tuntunut? Silloin aivan alussa, siis 40-luvulla, niin soittajat oli kunkkuja. Siis ihan, ja se meni monella päähän. Silloin ei muuta mennytkään päähän, mutta se saattoi mennä se soittajan ihannointi. Mm. Sitten niin, 50-luvulla, jos oli hyvässä bändissä, niin arvostus oli myöskin sen mukainen, siis yleisön taholta ja järjestäjien taholta. Mutta yhteiskuntahan ei arvostanut muusikoita. Silloin ne meni vähän samaan kastiin tämän Rillumarein kanssa. Ja sittenhän se meni jatsin osaltaan, se meni aika lailla pohjalukemiin 60-luvun puolivälissä, kun toisaalta tango ja toisaalta rautalanka ja sen sitten rinnalla rock and roll, niin, ja sitten suuret tämmöiset iskelmäkiertueet, Danit ja muu, niin silloin niin kuin jatsin, en tiedä se oikeastaan menikö sen arvostus mihinkään, mutta sitä vaan yksinkertaisesti sitä lakattiin puhumasta ja sitä lakattiin kuuntelemasta. Joo. Ja sitä lakattiin esittämästä pinnan alla kyllä kyti. Niin kuin Reiska Laine sanoo hyvin, että jatsmuusikko joutui elämään Porista Poriin. Joo. Että paljon muuta siinä välissä ei ollut. Joo. Kunnes sitten 60-luvun puolivälin jälkeen, niin kun jats alkoi ammentaa mytologiasta ja Kalevalasta ja sieltä, joo. Niin sitten se taas huomattiin maailmalla ja sitä kautta se pikkuhiljaa sitten, että kun oltiin 70-luvun puolivälissä, niin silloin Groovy esimerkiksi nosti kyllä. DDT:n taas huipulle ja Jussi Rössin ja Eero Koivistoisen ja tämmöistä. Ja sitten kun perustettiin Sibelius Akatemian jatso-osasto, niin sitten tuli taas uusi harppaus. Ja nythän tämä jatsin arvostus on tietysti hirveänkin korkealla, kun molemmat opetusministerit on näitä ihmisiä. Ja jopa presidenttikin. Presidentit on, joo. Ja ihan. Ja kun Suomen jatsin taso on kipassut tuon kansainväliselle osastolle, niin se tietysti vaikuttaa myöskin. Joo. Eli tulevaisuus niin kuin näyttäisi sun mielestä hyvältä?
No sitä mä en kyllä nyt osaa sanoa, että joo, jos osataan pelata kortit oikein, eikä esimerkiksi seuraavan vaalikauden jälkeinen kulttuuripolitiikka, jolloin se muutu ihan hirveästi, niin miksei, kyllä se voi olla ihan hyväkin. Mm. Mutta kuitenkin niin sanotaan esimerkiksi, että festivaaleja ei paljon, ainakaan isompia festivaaleja ei voi rakentaa pelkän jatsin varaan, vaan sinne täytyy hyväksyä näitä muita musiikkeja. Ja tämä talo, missä nyt ollaan, täällä majailee Oulun kylän, tai nykyinen Pop et Jazz -konservatorio. Jazz-arkisto on muuttanut toimialansa koko populaarimusiikkia käsittäväksi. Ja sinne sekaan mahtuu sitten rockia ja maailmanmusiikkia ja kansanmusiikkia ja kaikkea. Että, ja näitä sitten muusikot, jotka kyllästyy plaraamaan standardeja, niin ne sekoittaa näitä musiikkeja sitten keskenään. Joo, että sillä tavalla niin kuin muuntuu. Niin, tulee fuusioita ja se muuntuu, se yleisön maku kehittyy. Mutta kuitenkin niin, yhdestä asiasta mä olen varma, että jos soitetaan hyvin, niin se on semmoinen juttu, jota yleisökään ei voi vastustaa. Aivan. Että piintynyt swingin ihailija, jos ei hän heti niin kuin sulje korviaan, kun sanotaan esimerkiksi Raul Björkenhave ja Krakatau, vaan jää kuuntelemaan niin kuin avoimin korvi, niin hän on pakko sanoa, että onpa loistavaa musisointia. Ja se todella, kun se on hyvää, niin se on, että olkoon se sitten modernia tai perinteistä, niin kaikissa on tämä sama piirre. Joku avanti voi viehättää kansanmusiikin kuuntelijaa aivan suunnattomasti sen takia, että ne soittaa niin mielettömän hyvin. Ja tässä kohtaahan suomalaisilla on sitten aivan mieletön asema maailmalla, siis jos ajatellaan meidän 5 miljoonaa ja Amerikan 250 miljoonaa, niin me ollaan todellinen suurvalta niin kuin jenkkeihin nähden. Niin. Me laskettiin tässä kerran, että kun Suomessa on esimerkiksi 10 maailmanluokan kapellimestaria, jotka on sijoittuneena eri puolille maailmaa, niin amerikkalaisia pitäisi olla 500. Joo, eikä todellakaan ole. Ja niillä ei ole kuin muutama. Ja kiinalaisia 4800, joka on tietysti ihan mahtavaa. Mutta tällä tavalla, ja laulajia sitten tuplasti. Niin. En mä tiedä, luitko nyt, kun tänään on siis 11. päivä toista 97, niin luitko 12. päivä, niin luitko Karita Mattilan arvosteluja lehdestä. Tämän päivän? Niin. En mä ehtinyt aamulla lukea lehtiä. Referoitiin kansainvälisiä lehtiä, niin sehän on aivan käsittämätöntä. Joo. Niin. Ja noissa jatspiireissä niin tietysti pidetään Pyysaloa ja Perkoa ja näitä Lenni Kallea ja Töykeitä ja näitä, niin pidetään tietysti aivan hämmästyttävinä olentoina, että jos tämä nyt edelleenkin olisi vastausta siihen kysymykseen, että mikä se tulevaisuus on, niin että jos meillä säilyy hyvä kunnianhimo ja edelleen niin kuin hyvät muusikot uskaltautuu alalle, siis hyvät talentit uskaltautuu alalle, niin kyllä meillä paljon paremmat näkymät on kuin monilla muilla. Ja. Sanomatta nyt esimerkiksi, mainitsematta nyt tässä esimerkiksi ruotsia. Niin, esimerkiksi. No, tämä oli oikein mukava jutustelutuokia ja erittäin mielenkiintoista kuulla sun tarinoita ja mielipiteitä. Ja kiitos. Olkaapa hyvä vaan.